Moikka! Mä oon niin innostunut tästä videosta, koska mä tiedän, että tykkäätte näistä. Joten tänään lähtee Suomi vs. USA Jenkkierot osa video 2. Ja mulla on taas 6 eri kohtaa, joita käydään läpi. Ja sen pitemmittä puheitta lähdetään näiden 6 kohdan kimppuun. Ensimmäinen kohta, mikä mä vähän oudoksutti täällä alussa, oli se, että jos on meidän kauppaan tai meidän ravintolaan tai ihan minne vaan, kun joku tulee puhumaan mulle, niin ne ei koskaan sano, että hey miss, can I help you? Or hey lady, can I help you? Se on aina hey madam, do you need help? Or hey ma'am, do you need help? Ja erikoisesti ton ma'am kohdalla mä oon silleen, anteeksi, mä tiedän, mun rinnat on kovin isot, mutta mä oon nainen. Mut siis täällä kaikkia naisia sanotaan lyhenteellä ma'am, eli madam, mutta mä oon lyhentänyt se ma'am. Se jotenkin, mun meni hetki prosessoida se mun aivoissa, mutta nyt mä oon siihen tottunut silleen, että mä en joka kerta, anteeksi, mitä sanoit? Vaan se on ihan ok, että ne sanoo, että hei ma'am, can I help you? Mut se on jotenkin todella outoa, koska mä en tunne itseäni niin vanhaksi, että mua voisi kutsua sulla ma'am tai madam, mutta niin se vaan täällä on. Sit kohta 2, lapset, rakkaat, nuoret, aikuiset, älkää ajako puhelimen kanssa, mutta että videoa varten, niin täällä siis saa valoista kääntyy oikealle, vaikka ne valot olisi punaiset. Se on siis niin convenient, siis mä rakastan sitä, koska Suomessa mun mielestä ei saa kääntyä valoista punaisista oikealle, mutta täällä, jos valot on punaiset ja sulle ei ole ketään sun tiellä, niin sä saat tehdä oikean käännöksen ilman mitään ihmetyksiä. Sitten vielä tästä autolla ajamisesta, niin täällä löytyy semmoinen välikaista, siis kaistojen välissä. Eli jos sä oot ajamassa niin kun suoraan, mutta sä haluat kääntyä vasemmalle, niin yleensä sinne meidän kaisten ja vastaan tulevan kaisten välissä täällä löytyy semmoinen välikaista, mikä on merkattu keltaisella, oisko? Mihin sä voit niin kun pysähtyä ja jäädä hengailemaan siksi aikaa, että sillä vastaan tulevalta kaistalta ei näy ohikulkijoita ja sä voit kääntyä. Eli se koko jono sun takana ei joudu odottamaan, vaan sä menet nyt sitten tähän välikaistalle odottamaan, milloin sä voit tehdä käännöksen. Siis miten järkevää? Mä en tiedä, jos Suomessa on tämmöisiä, niin mä en ole vaan törmännyt näihin, mutta mä olin ihan, että what? Kun mä ensimmäisen kerran huomasin ja kuulin ja ymmärsin ja tajusin tästä. Sitten mulla on vielä 2 juttua tuohon autooliin liittyen. Ja ekana on se, että koulualueella ajorajoitus on 15 mailia. Eli jos sä oot koulualueella yleensä aamusta 7-9, ja kun koulusta lapset poimitaan niin 3-4 tai 3-5, tai yleensä siihen aikaan, kun lapset haetaan koulusta, niin siis se koulualue, ei pelkästään niin kuin se koulun piha, vaan siis ne isot tiet siinä vieressä, niin niillä saa kulkea X-pituuden pelkästään 15 mailia tunnissa ihan vain sen takia, että kaikki lapset huomioidaan ja ne on helpompi nähdä, kun sä ajat hiljempaa. Mutta siis se oli jotain, mitä Suomessa ei ole silleen, että totta kai koulun pihalla sä et niin kuin kruisaa 100 kilsaa tunnissa, mutta niin kuin ihan täällä isoilla teilläkin on se valotus. Ja yleensä siinä on vielä niin kuin liikennevalo, mikä vilkkuu aina silloin, kun se koulualue rajoitus on käytössä. Ja viimeinen juttu, mikä on varmasti monelle jo tuttu, on siis se, että aina kun koulubussi pysähtyy, niin stop-merkit tulee joka puolesta koulubussia ja kaikki liikenne siinä koulubussin ympärillä pysähtyy. Eli me kaikki autot odotetaan edessä ja takaa ja sekä sivulta, että se koulubussin lapset on päässyt ulos, ylittänyt tee jos tarvii, ja sitten kun ne stop-merkit menee takaisin siihen koulubussiin, niin sen jälkeen me saadaan päästä liikkuu. Ja siinä pitää olla joku X määrä niin kuin väliä mun ja sen koulubussin välissä. Mulla ei ole mitään hajua, miten pitkä tämä väli pitää olla, mutta mä aina jätän semmoisen siihen hyvään turvaväliin, niin eipä tule ainakaan vaaralluksia. 2 viimeistä liittyy ruokailuun, eli kohdat 5 ja 6. Ja ensimmäisenäkin ruoka-ajat ja ruokakoot. Eli siis täällä aamupalla syödään yleensä 7, kun lapset menee kouluun 8-9 aikaan. Ja aamupalaksi, mitä syödään aamupalaksi, on mun kohta numero 6, jota mä käyn tässä samalla läpi. Mut siis täällä aamupalaksi saatetaan syödä pannareita. Aamupalaksi saatetaan syödä pizzaa. Aamupalaksi saatetaan syödä hot pockets tai hamburgers. Mitä ikinä pakastimesta löytyy. Otas mä mietin. Joo, mä en muista yhtään kertaa, että mä olisin syönyt hampparia aamupalaksi Suomessa. Tai pizzaa. Tai pannukakkuja. Niinku mitä? Mutta kun sitä aamupalasta on selvitty ja se on syöty, niin seuraava ruoka on lounas. Ja täällä lounas koulussa lapset syö sen puolen päivän aikaan. Mut vanhemmat syö sen yleensä niin kuin yhden aikaan, mikä on mun mielestä tosi myöhäinen, koska mulla on nälkä heti 11 jo. Mun vanhemmat yleensä syö vain niin kuin pari kananmunaa, ehkä salaatin. Siis jotain todella kevyttä, yhden leipäpalan. Ja mä oon silleen, kun jos mä ajattelen mun pienessä aivoissa, niin mä haluan syödä lounaalla paljon, että mä jaksan tehdä koko päivän, mitä ikinä mun tarvii tehdä. Mutta täällä ne syö lounaalle todella vähän,
3-4 aikaa syödään pieni välipala, mikä on yleensä jogurtti tai fruit, hedelmä. Ja sitten 6-8 sillä välillä syödään iltaruoka, mikä on siis päivän isoin ruoka. Ja siis mä en vaan voi ymmärtää mun pienessä aivoissa, että minkä takia niin myöhään syödä niin iso ruoka, koska ethän sä kuluta just ennen nukkua menoa yhtään mitään. Niin siis näillä niin kuin lounas ja päivällinen on periaatteessa päikseen, koska mun aivoissa ei niin kuin, mä en ymmärrä minkä takia ne syödään, minkä takia syödät vähän lounailla ja paljon illallisella, vaikka sä kulutat enemmän kaloreita ja tarvitset enemmän energiaa päivän aikana. Mutta not my thing. Niin ja täällä ei ollenkaan iltapalaa, että yleensä päivällisen jälkeen siis sä et syö enää mitään ennen nukkua menoa. Ja samalla mä edelleen käyn täällä joka ilta 9-10 aikaa ennen kuin mä just unille, niin hakee itselleni iltapalan. Koska siis mun päivällinen on yleensä kuin tosi pieni joku keitto tai salaatti tai jotain tollasta. Niin mä haluan iltapalaa ennen nukkua menoa, mutta täällä ei käytä iltapalaa. Siis näin ei tiedä mikä se on. Jotenkin tuntuu, että nämä videot menee aina todella nopeasti ohi ja läpi. Mutta tässä oli mun 6 kohtaa, mitä en ymmärrä Jenkeissä. Ja tai eroja, suomi-jenkkieroja. Ja mulla ei jää tähän videon teille muuta. Me nähdään sun kanssa ensi keskiviikkona. Ciao!